Mä luulisin, että tää on taas sellainen yksi niistä projekteista, mitä tulee kyllä joskus jälkikäteen ihmeteltyä, että mitä sitä niin kuin ihan tosissaan tuli tehtyä. Eli miten mä saisin zoomattua noin. Tässä on tosiaankin tää 92 Volkswagen Caddy, ja siihen on tosiaan tullut itsenäisyyspäivän kunniaksi maalattua keulaan Suomen lippu, ja seuraavaksi täytyisi nyt tänne kylkeenkin samanlainen väsätä. Tässä oli vähän enemmän peittämistä, mutta nyt se näyttää tältä. Mä en viittinyt tätä kylkeis hioa, mä vaan putsasin siitä kaiken irtolijan pois päältä, ja nyt pitäisi alkaa maalaamaan. Täällä on tosiaan aika vilposta, pihalla sataa lunta tai räntää, niin mä en tiedä miten toi maali tuohon oikeasti todellisuudessa kovettuu, mutta kokeillaan nyt vähän, että minkälaista jälkeä sitä sitten tulee näin niin kuin itsenäisyyspäivän kunniaksi. Tänään on 4. päivä joulukuuta 2020, kun mä kuvaan tätä, ja katiska eli kädi on tässä kuosissa. Mulla on maalina ihan vaan tämmöstä Mastonin sinistä. Tällainen maali löytyy vaan kaupasta ja on totta kai vähän kaikenlaista valaistusta ja keulaan on saanut ton jo maalattua. Ja siinä on varmaan 3-4-5 kerrosta ja sit tulee erittäin hyvän näköinen ja sitä voi kohta melkein alkaa ottaakin noita suojia pois, mutta ensin ajattelen, että maalaan kuitenkin en Angliaa, vaan tän toisen kyljen täältä. Tää oli vähän tämmöstä behind the pätkää, että mitä tapahtui 4. joulukuuta 2020, kun valmistauduin julkaisemaan itsenäisyyspäivän spesiaalin, niin ensin piti tosiaankin tää kiesi maalata ja nyt mä alan suihkimaan tähän kylkeenkin ja tässä oli tosiaan Volkswagen Canin tuunausta.